Okei, no niin, morjesta YouTube. Tässä on Meitsi Pelaajainen. Nyt, mikäs päivä? Nyt on torstai, kello on, mä menen töihin 18, kello on nyt, mitähän se nyt oli, vähän yli 11. Tää on ihan pika nopea. Meitsillä on tullut postia. Kyllä, oi kyllä, postia. Ja tänään on siis tosiaan torstai. Mun piti käydä jo eilen postissa, mutta mä en jaksanut, koska mä oon huustiliidon piki. Niin. Huustiliidon piki. Olen pikkuporsas, enkä jaksanut lähteä. Mutta nyt avataan tämä paketti. Sieltä piti tulla Timpeltäkin paketti, sori kun mä spoilaan. Piti jo... Katsoin postiluukun, mutta ei näkynyt. Trials 2 PC:lle. Näkyykö? Ui, motskaripelejä. Tästä lähti heti joku muovi. Se on tosta keskeltä, missä on toi levy. No, se on siitä lähtenyt. Perkele. Trials. Voi olla, että tää voisi olla tällaista niinku... Snadin hyvää striimipeliä. Tosta voisi ehkä striimatakin jopa jotain. Ja sitten PClle. Off-road. Siinä lukee vielä mustekynälläkin ton offin alapuolella, että toimii. Mä en tiedä, näettekö te sitä. Se on hyvä, että se toimii ja Jumalauta. Ai saatana. Meni roska silmään, mä oikeesti itken. Mut Land Rover ja Fordi. Okei. Okay. Ilmeisesti... Perkele. Tää levy tippuu lattialle. Jätin kun avas kannet. Kyllä. Off vitun road. Tässä ei tota... Onko vanha peli tää on? Ja tässä vielä Windows Vista lukee takatannessa. Ja tää varmaan joku sen vuoden on iäkäs. Explosive. Land Rover ja Ford, kyllä. Elikkä... vittu, oli täällä kirja. Mä olin just sanomassa että... Ei perkele, tää äijä ei muistanut laittaa kirjaa tänne esiin, mut olihan täällä... Tämä tämmöinen pieni kirja, hör. Mä otan oikein kahvia tästä. Terve Pelaajainen. Tossa olisi pari peliä, jotka maksoi yhteensä noin 2 €. Nice. Tuurista Alekorista löytyi. Aateltiin lähettää nää, koska tylsyys iski totaalisesti. Ei tosin tiedetä, että mitä oikein kirjoittaisi ja voisitko millään tehdä noista peleistä arvostelun, jos käy. Jos teet, niin hauku ne pystyyn. Jos ne edes koneessa toimii. No, toivottavasti ne toimii. Ei mulla pitäisi olla... En tiedä, tarkoitatko sitä, että onks mulla niin pummi kone, että ne toimis, vai onks noin pelitrikki tai jotain. Mut kyllä mä uskon, että toimii. Tossa on itse asiassa toi offroad on aika hyvä arvostelumateriaali. Okei. PS, milloin lisää DayZ:ta tai Minecraftia? Terveisin, onks tää nyt A... ZOA2O. Näkyykö se tossa? Noin. Ja DayZ:ta, no sehän nyt jäi sillä pienellä tauolla ennen kuin mä sanoin. Ja vittu on käsikipä. Ja mä en osaa ihan vielä sanoa, että milloin lisää DayZ:ta, mutta eiköhän me Slimin kanssa niinku, meillä on nyt ollut niinku, onks meillä nyt 3 viikkoa ollut sellainen niinku epäsynkissä nämä meidän työvuorot, että välillä me ollaan koko ajan, että molemmat on aamussa ja iltavuorossa samaan aikaan, mutta nyt on vähän heikosti ollut, niin kun mä tuun kotiin, niin Slimi menee nukkuun ja sun muuta, niin eiköhän se siitä. Ja sitten kysymys,
Oh, kysymys kakkonen, että milloin lisää Minecraftia? No, mä en osaa sanoa siihenkään vielä mitään. Se riippuu ihan X:stä, miten X:llä menee noin koulujutut, mutta jos sinä nyt menee sitten niin liian kauan, niin voi olla, että mä ehkä aloitan sitten soolona vähän pelaan sitä. Ihan snadisti voisin soolona pelailla. Mä en lupaile mitään hirveitä määriä, mutta vähän jotain vierotusoireisiin, niin hyvä tulee. Mut joo, tosiaan, nyt pitää varmaan lopetella, mutta tuossa pitää kohta lähteä töihin tosiaan, joten kiitos miljoonasti postista. Siis posti on aina kiva saada, näitä on niin hauska lukea, siis aivan mieletöntä. Red Lynxit Trials 2, Second Edition, ja sitten Offroad, Land Rover ja Ford. Ford? Mihin pitäis mennä? Oho, mä nyt näin vähän tää kiinnostaa. Trials 2. Mä oon pakko vielä nopeasti tsekata tota. Niin, tätä voi pelata padillä, mutta kuka tätä padillä pelaa, perkele? Ei muuta kuin ineksii vaan ja tää näyttää siis tästä. Tässä voisi olla hyvä striimimateriaali, en mä sitä kiellä. Jotta jos nyt haluat vielä tosiaan molemmista tehdä jotain materiaalia, niin tästä, tätä mä voin striimata ainakin vähän. Miksen ehkä myös tätä. Tästä voisi periaatteessa arvostelun määntää myöskin, mutta joo, ei siinä mitään, hei näkyy, meitsi on peluri ja morjes.